Voinks mä mennä sotilaskotiin nyt? Ei se kyllä nyt missään tapauksessa. Mä en oo ikinä Ei onnistu nyt kyllä yhtään. Voinks mä tän Taisi unohtua se puhutteluesittelyasiakin siitä alusta. Kertaakaan käynyt Nyt loppuu tommonen kokonaan. Lopettakaa tuoset. Päivystäjä! Kouluttajaudesta soitettiin. Perkele! Asettelinen avaimet on haettu taas, eikä palautettu. Saatana! Yksikön toiminta on aivan perseestä. Jos ei rupee paranee, niin laitan teiltä kivekset rusetille! Yleisesti ottaenkin koko yksikön toiminta näyttää lähinnä mustalaisleiriltä. Katsoin tuossa, kun joukkoita vietiin aamupalalla, että täällä parrat oli kuin joulupukilla. Hiukset härötti, näytti lähinnä hippileiriltä. Jos ne asetteellinen avaimet haetaan, ne palautetaan sinne kouluttajahuoneeseen, perkele! Kaikki kuntoon tai vedätetään turpaan! Ymmärsittekö? Kyllä, herra majuri. Ymmärsin täydellisesti kaiken, mitä sanoitte. Mitä vittua se oikein sano, saatana? Tähän vittua Siis ootas nyt. Asetteellinen avaimet haettu. Yksikön toiminta perseestä. Kivekset rusetille. Ne palautetaan. Pitääkö mun vittu palauttaa ne avaimet nyt johonkin? Tarkoittikohan sitten johonkin vitun mustalaisille? Vedätetään turpaa! No jos se vetää mua kuitenkin turpaa, jos mä en tee mitään, voi vittu! Tää vittua mä nyt teen, saatana. Päivystäjä!